No niin. Tää on mun eka video. Joo, eli tänään me ajateltiin, että tämä näkee, niin minulla täällä on seuraavaksi 40 000 pokaalia. Helvetissä nämä musiikit. Kuka pystyy kuulemaan tuollaista? Eli tämä video ei lopu ennen kuin minä saan 40 000 pokaalia. Ja mä aion avata ton ennen videon loputtua. Mikäli mä ottaisin. En mä tiedä, laitetaan ne musiikit vaan. Joo. Eikö otetaan vaan Darkness. Siitä ei katso pubet, Pitää vaan. On hyvä aloitus. Mini perkuleeseen siitä. Nyt sen Harry Potter. Ei, siellä on joku. Mä oon valmis. Haista. Ota siitä, ota. Vitsin nölli. Ai niin, muistakaa tilata kanava. Se auttaa mua tekemään lisää tätä videota. Vitsi. Jos haluatte tätä videota, niin kannattaa tykätä videosta vaikka kanavatilauksen. Ja kannattaa ehdottaa kommenteissa, että minkälaisia videoita haluatte. No nyt pitää login. Perkele! Login. Täällä on 2 kubea. Ei helmä, kuolen tälle oikeasti. Oi. Get wrecked. Ota siitä. Ei muuta. Oi niin jo. Seuraava video on sellainen, että minä mitä mä saan sitä Hypet-sarkejutusta, niin mä avaan sen ja seuraavassa videossa mä vedän sillä tyypillä ja yritän saada sen 11 levulle. Haha, Kensi, ota siitä! Mun kubet. Perkele. Onkin omat. Perkele. Ai, vittu nemptsi! Me töihin. Kato. Tää täällä yllätyspoas. Mitä tää yrittää? Onks tää joku ihan nobo? Ota mun hienosta emotesta. Niin. Paulitsi. Perkselsoni. Kuolema. Joo. Joo, mä saadaan tehdä nyt niin, että mä lopetan ja me pelataan sitten, kun mulla on 930 pokaalia. No niin, nyt mä päästän tänne 30 990 pokaalia. Nyt me pitää vaikka pari peliä. Me saadaan se hyperlatausmappi. Lähdetään vaikka pelaan bullilla.
Vitsin rufse. Koira. Hei, minä olen rufse ja minä haukkuun kaikille, koska olen niin hauska. Tää hiljaa, nyt tulee joku asteroidin vyötä. Pum. Yes sir, yes sir. Blood. Verinen koira. Eikö se on susi? Helä. Perki. Oli muuten lähellä nuo asteroidit. Pitää login. Perkele! Oho, sori. Tämä on lapsiystävällinen kanava, tai se on kiroilla. Perkele! Se oli niin lähellä. Please tee se maali, please. Yes sir, yes sir. Siitä helpot 10. No niin sitä vitsin showdown. Mennään vähän showdown näitä muuta. Saakeli, mä menen kyllä tän videon jatken Perkes! Sori. Peulaudalla. Se on niin lähellä. Mä en enää tappaa täti. Pers! Mä en voi hävitä milläkään soolin digillä. Juokse. Mitä sä luulet? Tätä oikeesti luulen, mä jäisin tuohon. Siinä puskassa on joku. Mä tiesin, että siinä puskassa on joku. Mä olin vaan parempi. Ei saakeli! Nyt mut on piirretetty. Mä en voi tehdä mitään. Onko mä saan sieltä tapettua siellä? Niin, ja sitten mä vaihan tämän toisen tyyppi, tää on ihan persuksesta. Ihan persuksesta. No niin. Nyt muuten lakas aika hyvin. Tää muuten tykkää ihan sikona damagea, mitä? Silloin kun mä palasin viimeksi Frankilla, ei tehnyt muuten näin paljon damagea. Ei muuten tehnyt. Mitä me hilendään. Perkele! Sori. Jos nyt musta tuntuu, että sanon aina sanoen, kun mä saan sanoa. Sori. Mun katsoja
Ei ollut tarkoitus. Ei ollut tarkoitus. No, haistakaa niinku oikeesti. Miksi teidän pitää tehdä näin? Te niinku laitatte mut tulla tässä vitsin tonne nurkkaan. Joo, mä nyt katkaisen tän videon ja palataan sitten mulle enemmän. Ennen 40 tonnia. Kitillä. Nyt sömmällä tyypillä. Eli. Jumala. Pitää mun saada pari tyyppiä kuolee. Sitten mä pääsen. Eli Eli mä menen vaan tänne puskaan ja on täällä koko loppupeli. Niin kauan kunnes noin kaikki muut kuolee. Jos mä voisin mennä vaikka päädys. Tänne. Tule. Baby boy. Ohi. Tuu nyt tänne. Sinne. Tässä. Pere. Basinga. Boom shakalaka boom shakalaka boom boom shakalaka boom boom. Mä teen tätä vähän vanhaa. Mä sain jo sen 40 tonnia. Oi. Oh. Ja siitä. Mä oon niin paras pelaa. Kukaan ei tullut. Minä. Siitä 40 tonnia. Noniin. Ei mua kiinnosta. Niin. Kuka on meidän mun seuraavan videon tyyppi, jolla mä pelaan. Selviään yhteen. Olli. No silleen. Jos mulla on tää Olli täällä. Jossakin. Siis se on jossakin. Tossa. Niin. Pari koini. Mut tää video loppuu yhteen.